Joo, kyllähän tää ihan hyvin menee. Ei oo. Kyllä. Se on ihan kamalaa. Miten se oli kamalaa? Moi! Miten mä aloitan tän? Moro! Miitti on lähdössä, kello on 5:30. Kotari vähän rikki, mennään kispällä. Ei mitään, hei, nähdään Miitissä. Kumpi etujarru, kumpi takajarru? Oikein. Vasen takajarru. Meissä on jumalauta. Ei tarvii vilttyä. Ei oo. Hei, vähän tulee opettelemista. Oi, nyt tästä. Joo, kyllähän tää ihan hyvin menee. Oi pappu, oi! Oi, nyt päästiin oikeaan paikkaan. Minne mennään? Tää on puolen tuntia. Mä sanoin, että se on ihan kamalaa. Miten se oli kamalaa? Se oli ihan hirveet. Miten oli kamalaa? Mä hypin tässä niinku vittu paikalla. Siis mä olin varmaan tän verran yhdessä kohtaa pois niinku. Eikö ollut kiva hyppiä? Ei. Ollaan syömässä Hesessä. Ruuat. Kyllä. Toi alkaa 21.10 Ikealla.
Laita pelkkä jahtiin, tota ei oo tehty kyllä järkyy. Lahti pysty puhuu vahtiin, siipiin kantella. Paidas aina panteilla, mikä jo lanteilla. Meidän uusi sukat jäättää kun jousee. Ampuri jostiin jo vailla housia. Pilliin puhaltaa, teknokellot paukkuu. Maadis otti temman navas peiliin paukkuu. Piskin haukkuu, pizzalava seilaa. Kun hoita heilaa, niin kato sitten peilaa. Stikin kantaa liikkaa kun keilaa. Setä vatten heimaa, tasi ykkös veimaa. Toinen meidän pilkku vasta sunnuntaina pähkinä. Helyydellä aina. Setät on mun kupputakina merihädässä. Pelastusliivejä ei oo mukana. Mun on kohteena rakkauden saltamaa. Kello edellä, työtä merellä. Tyttö se oot sä, mun meritahtena.